Terve. No pysyis nyt siihen. Sen nyt pitäisi olla sitten teltta. Kokeillaan, saadaanko se tuohon pystyyn. Netistä on kattanut vähän ohjeita, kuinka se pitäisi laittaa, mutta tuossa itse mukana ei tullut minkäänlaisia. Sisäosa. No. Kumpiko pää on nyt sitten kumpi pää? Pitäisi jotain värimerkkejä olla jossakin. Tuolla on joku punainen. Siellä on joku kuminauha. Noin. Pitääkö tässä pitää mietintätauko? Täällä on nyt joku punainen. Tuolla. Täällä on tehty. Nyt löytyi merkki. Täällä on keltainen ja siellä on punainen, niin laitaa sitten tuota. Tai se juhtii näin päin. Vähän kuitenkin tänne.
Ei se näin vaikeeta ollut siellä videolla. Sen nyt pitäis vissiin jo todella nyt noin. Täällä on sitten tämmönen kissan mentävä reikä. Tässä nyt näyttää. Ja tämän pitää olla nyt kahden hengen teltta. Jos sen kuuluu olla tolleen sitten tota. No Arttu kömpii sieltä, niin ei ollutkaan mukava paikka.
Onko se nyt sinne päinkään? Yhensiä ja kelpaa makoilla. Mutta mitenkä toi sisäteltta saadaan sinne sitten? Taikka sisusta saadaan. Tuossa kohtaa on vetoketju, niin se vissiin tulee sitten niin kuin tuota tänne päähän. Vissiin toi on sitten niin kuin tää keltainen on päällistä puoli. Ja no. Ei siis sitten päälle kahdella kädellä mitenkään. Ja sitten toi vissii tonne. Eikä tuu. Nyt on mennyt vissiin ihan väärin. Tuleeks toi sitten muka jonnekin tonne? Jaa, tuolla on jo. Tuolla. Niin pitäis olla jossakin kaksi. No ne nyt on vielä sieltä sitten irti. Jaha. Tänne on sieltä nyt sitten vielä irti ne. Ne.
mennäänpäs nyt sitten ulos asti. Lämmin siellä ainakin tulee. Tuommoiselta sitä näyttää, mutta ne on ne yhdet vielä sieltä irti. Saataiskohan ne tuoltakin. Kun tässä on vastakappale. Joku juttu, mitä mä en sitten tiedä. No nyt kissi sieltä. Kissi pois sieltä. No niin, ei sieltä pääse pois. Täällä on. Täällä on nyt joku. No niin, kun se on ihan väärä mennyt. Tom pitää olla tossa. Täällähän on merkit, että punainen punaisen. Ja sitten toi käy. Noin käy noin. No nyt se saattaa olla sieltä sisältäkin se. Tää nyt sitten, tarvitseeko tuota ottaa irti sitten tätä, ottaa irti ollenkaan siitä
sitä purkaa. No niin. Pitkä häntä pitää tutkia sieltä niin. Niin nyt se on tuolta. Tuolta toi peräkin oikein. Ai! Ai, ai. Sä saat kaveri. Eiköhän tää ollut nyt tässä. Oli tää niin hankala. Siellä toisessakin päässä. On, siellä on tuotu reikä niin siellä. Oikein saakka. Jos noita nyt ei tarvitse. Ja niin, täällä on tää pika, millä saa sitten kiristää sen tota lyhkäisemmäksi ton narun. Enpäs äsken sitä huomannut, kun tuolla perässä laitoin sitä. Tein siihen vaan solmua. Niin voi laittaa tän tähän. Tällä lailla ja sitten täältä. Hellosportti. Sen pitäisi vissiin olla ihan hyvä merkki. Onko nää sitten tota... Tässä on kaksi tällaista. Onko nää sitten vara, jos menee noista poikki. Saa vaihtaa sinne. Kun nää on eri paksusia. Juu, tää toinen on ton paksunen ja toinen on ton paksunen. No niin, siinähän se sanotaan. Tää olisi niin kuin sitten tämä itsessään. Se. No. Toi oli tyhjä. Sitten on neula ja lankaa ja onko täällä, mikä täällä sitten on.
Ja niin, täällä on kaikkea kolmea. Näin kuin neljää. Niin kuin mikä tää yksi on? Musta, joo. Tota hyttysverkkoa ja sitten tota keltaista ja vihreätä ja minkä väristä toi sitten lieneekä toi yksi. Saa sitten vissiin paikata sitä. Joo. No toi tuolla. Tuolla sitten. Tonne ja eiköhän tää ollu nyt tässä. Niina kävi jo levittää sinne karvoja.